Joo, hyvää uutta vuotta, Pasi. Mitenkäs pelijohtaja Pyhät suju? Kiitos, kiitos. Lepäile ja hyvin syöde. Tässä on tosiaan nyt muutamia lajiharjoituksia takana. Leireilty on toki jo pitkään syksystä, mutta miltä tekeminen sun mielestä vaikuttaa tässä vaiheessa? Ollaanko niin sanotusti aikataulussa? No joo, joulukuusta asti ollaan täällä isossa tilassa käyty ja ihan perustoistoja, että nyt kiristetään pikkusen ruuvia, että nyt tulee jo noin pelilliset asiat ja ulkopelireenit ja päästään jopa viikonlopun aikana sitten jo testaamaan tämän hetkistä reeniä pelien muodossa. Ulkopeliin tulee väkisinkin pelaajavaihdosten myötä muutoksia, totta kai uusi lukkari ja koppari vaihtuu, mutta siellä on paljon laadukkaita pelaajia eri pelipaikoille, niin onko se ollut haasteellista pelijohdolle löytää kaikille niin oikea paras mahdollinen pelipaikka? No, tämähän on valmennukselle ihanteellinen tilanne, että kun miehiä on monta miestä samalle paikalle ja tietysti, että kaikille paikoille meillä löytyy variaatioita ja pikkusen täytyy uudistumistakin tapahtua ja varmasti kokeiluja tulee, että niin koppariosastolle kuin linjaa ja etukentälle, että nyt viikonloppuna on hyvä mittari jo, että nähdään tiettyjä asioita ja sitten siitä ruvetaan kehittämään meille parasta kombinaatiota. Niin kuin sanottua, niin nyt tosiaan pelataan lauantaina ja sunnuntaina Jymyjusseja vastaan, niin mitkä on ne tärkeimmät pelilliset tavoitteet niissä otteluissa? No, nähdään vähän eri variaatioita ulkopelistä ja tiettyjä sisäpelijuttuja. Ja nähdään tätä meidän uutta lukkaria, että miten se homma siinä sujuu. Ja tietysti kopparina kanalan Mikko kokeilee nyt ainakin, että sellaista uudistumista nyt ekalle viikonlopulle. Ja katsotaan sitten jatko, että kuinka sujuu ja annetaan mennä. Joo, se on. Mikko on tosiaan paljon puhututtanut tuolla fanien joukossa, että huhuja on liikkunut siitä kopparipestistä, niin miten sä näet, että Mikko on harjoitteessa suoriutunut tästä hommasta? No joo, Mikkohan on huippumies niin ulkona kuin sisällä, että potentiaalia on ja kaikki nämä isontilan reenit hän on tuolla pääsääntöisesti takakentällä ollut ja mikä siinä antaa mennä. Tosi hyvältä näyttää, että fysiikka tuolle paikalle on kyllä varmasti huippua, mutta pelit sen sitten näyttää ja sitten kun verkot ja hallin seinä poistuu, niin sitten se vasta nähdään oikein viime kädessä. Mutta ei pidetä mitään kiirusta tässä. Treenaillaan ja näin. Hyvä, kiitos Pasi. Kiitos.